Tiedätkö miten toimia, kun äkillinen tulipalo yllättää? Tulipalon sammuttaminen alkaa alkusammutuksesta. Jos havaitset palon heti sen syttyessä, on palon alku helppo sammuttaa sammutuspeitteellä tai käsisammuttimella. Lähistöllä oleva palovaroitin havaitsee syttyneen palon noin minuutin kuluessa palon syttymisestä. Huomioi, että tilaan on alkanut kertyä jo myrkyllisiä savukaasuja. Paloa voisi ehkä vielä yrittää sammuttaa esimerkiksi käsisammuttimella huoneen ovelta. On kuitenkin tärkeää poistua paikalta ajoissa. Poistuessasi voit rajoittaa palon etenemistä sulkemalla ovet ja ikkunat perässäsi. Tilassa on jo runsaasti myrkyllisiä savukaasuja, joiden hengittäminen on erittäin vaarallista. Jo muutama hengenveto riittää tainnuttamaan ihmisen. Palon sammuttaminen omin voimin ei enää onnistu. On tärkeämpää poistua, sulkea ovet ja soittaa palokunta paikalle. Palo etenee nopeasti. Jos tilaan on jäänyt ihminen, tässä vaiheessa kuumuus ja savu ovat jo liian kovia, jotta sammuttaminen tai poistuminen onnistuisi omin voimin. Älä koskaan yritä liian pitkään alkusammutusta tai poistu savun suuntaan. Kaupunkitaajamassa palokunta saattaa olla paikalla jo 9 minuutissa, mutta palo on jo ehtinyt tuhota huoneen. Mitä kauempaa palokunta tulee, sitä pidemmälle palo on ehtinyt levitä. Siksi on tärkeää yrittää pienten palonalkujen sammutusta ja rajoittaa palon edellytyksiä sulkemalla ovet ja ikkunat. Älä vaaranna itseäsi. Fiksu poistuu riittävän ajoissa ja soittaa turvallisesta paikasta hätänumeroon 112. Alkusammutuksen voi tehdä esimerkiksi käsisammuttimella, mikäli palo on pieni, ja voit suorittaa sammutuksen itseäsi vaarantamatta. Vedä kahvassa oleva varmistin irti. Suuntaa suutin liekkien juureen. Paina kahva pohjaan ja levitä sammutusaine lakaisevalla liikkeellä. Jos et saa nopeasti paloa sammumaan, poistu palavasta rakennuksesta. Alkusammutukseen voi käyttää myös sammutuspeitettä. Nykäisen nauhoista peite ulos. Ota peitteen kahvoista tai nurkista kiinni ja suojaa kädet peitteen taakse. Ojenna kädet eteen. Lähesty paloa tuulen suunnasta peitteen takana. Levitä peite palon päälle ja tukahduta se. Jätä peite paikalleen. Sammuta liesituuletin ja levy. Vaihtoehtona on käyttää kattilan kantta. Ojenna kansi eteesi. Lähesty paloa tuulen suunnasta suojaten kasvojasi. Liuuta kansi palon päälle. Jätä kansi paikalleen. Sammuta liesituuletin ja levy. Myös uunipelti käy sammutusvälineeksi. Soita hätänumeroon. Hei, Joni Järvinen tässä. Alkusammutuksesta. Yritä alkusammutusta vain pieniin palonalkuihin. Älä koskaan vaaranna omaa turvallisuuttasi. Tee alkusammutus vain silloin, kun se on turvallista. Mikäli alkusammutus ei onnistu, poistu paikalta mahdollisimman pian ja sulje ovet perässäsi. Muista varoittaa muita lähellä olevia henkilöitä. Soita 112 turvallisesta paikasta.